No niin, meillä on kello on puoli. Järjestetään täältä toinenkin tietokone oikeaan kohtaan. Mulla on täällä siis 2 näkymää, siksi saattaa näyttää, että katselen jonnekin vähän tonne kauemmas välillä. Vielä tulee porukkaa sisään. Jos mä tässä jo vähitellen aloittelen tällaista lämmittelypuhetta, niin päästään sitten hyvään vauhtiin. Tosi mukava nähdä, että epävarmuusallergia on herättänyt tosi paljon kiinnostusta. Ilahdutti, että piti alkaa ihan lähteä hakea uudenlaisia teknisiä ratkaisuja, kun tuli niin paljon ilmoittautumisia. Eli nyt on itsekin ihan uuden teknologian äärellä, että jonkun verran vaadittu epävarmuuden sietämistä tässäkin, mutta uskon, että tämäkin sujuu ihan hyvin. Mä oon siis nimeltäni Janne Möniä, olen psykologi ja kognitiivisen käyttäytymisterapian kouluttaja, psykoterapeutti, ja olen erityisesti kiinnostunut sellaisesta osa-alueesta, jonka nimi on kontekstuaalinen käyttäytymistiede, ja ehkä monille sitten on tutumpi sen yksi ilmenemismuoto, joka on nimeltään hyväksymis- ja omistautumisterapia. Ja olen ollut psykologina vuodesta, kohta tulee 20 vuotta, 2004 tammikuussa olen valmistunut ja psykoterapeuttinakin ehtinyt olla nyt sitten jo joitain vuosia. En osaa edes laskea, 8 tulee täyteen. Jonkun verran jo saanut tehdä tätä työtä monenlaisesti. Ja jos lyhyesti kerron mun taustaa, mä oon siis lähtökohtaisesti lastenpsykologi. Ihan olen 15-vuotiaasta asti ajatellut, että olen lastenpsykologi. Ja olenkin tehnyt sitäkin työtä, mutta sitten omien lasten myötäni totesin, että siirryn sitten kokonaan aikuisten puolelle. Se tuntui paremmalta jaolta, mutta se jotenkin ehkäpä niin kuin olen aina ajatellut, että lapset on pieniä ihmisiä ja välillä tuntuu, että aikuiset on isoja lapsia, että nämä sopii aivan erinomaisesti yhteen, mutta että semmoinen palo edelleen on sinne myös lasten ja nuorten hyvinvointiin. Lisäksi mulla on palo siihen, että me annettaisiin semmoista niin kuin erittäin niin kuin nopeaa, ennaltaehkäisevää työtä joka asteella, mutta myös sit nopeata apua kaikille, jotka apua tarvitsee. Ja haluaisin kovasti levittää tämän niin kutsutun psykologisen joustavuuden ilosanomaa ihan kaikille, koska ajattelen, että se, että lähdettäisiin harjoittamaan tätä psykologista joustavuutta ihan jo lähtien neuvolasta ja päiväkodista ja koulusta, niin kuten paljon jo tehdäänkin, niin uskon, että sillä säästyttäisiin monenlaisilta haasteilta. Ja lisäksi sitten toivoisin sellaisia mahdollisimman nopeita ja vaikuttavia interventioita. Eli niin kuin sillä lailla, että ihmisten ei tarvitse käydä missään terapiassa vuosikausia, jos ei ole pakko, vaan ne vois mieluummin elää sitä omaa elämäänsä. Ja nyt kun mulla on tullut tämmöinen palo siihen, että haluaisin tosi paljon tätä tietoa levittää, niin sitä myöten teen ehkä vähemmän nyt sit jo psykoterapiaa, yksilökäyntejä, vaan työnohjaan, koulutan. Ja nyt sitten olen kirjoittanut tämän Mielenjumesta joustavuuteen -kirjan, jonka funktio on siis ihan sama. Eli se, että haluaisin mahdollisimman monen ihmisen tietävän, että tällaisia ilmiöitä on olemassa ja mitä niille voi tehdä. Ja toivon, ja itse asiassa tiedänkin, että kirjasta on nyt jo ollut apua. Joillekin ihmisille on saanut semmoista palautetta ja se joka kerta ilahduttaa minua, kun kuulee, että on voinut auttaa ihmisiä kohti semmoista mielekästä ja merkityksellistä elämää ja päästä ehkä irti niistä epävarmuusjumeista. Jees. Eli eiköhän me lähetä nyt, uskon, että enimmät on päässyt kyytiin, niin lähdetään katsoa, että mitä oikein on epävarmuusallergia. Ja tämä esitys on nyt sellainen, että tämä on niin kuin nyt osin suunnattu ammattilaisille ja osin ihan kaikille ihmisille, että voipi olla jonkun mielestä liian paljon teoriaa ja jonkun mielestä liian paljon käytäntöä, että katsotaan
millaisen balanssin olen tästä saanut nyt aikaiseksi. Mutta lyhyt katsaus tähän ilmiöön. Tein tosiaan, toi kirjahan on suurelle yleisölle suunnattu ja siinä ei ole hirveästi muun muassa näitä tutkimusviitteitä, mutta olen tehnyt tuon mun kouluttajapsykoterapeuttikoulutuksen lopputyön tästä kyseisestä aiheesta, eli myös sitten aika laajat kirjallisuuskatsaukset ja tutkimuskatsaukset on tämän kirjan taustalla. No, mitä se sellainen epävarmuus sitten on? Amerikassa on tämmöinen psykologijärjestö, APA, joka on määritellyt sen siis näin, että tila tai tilanne, jossa joku asia, eli tietyn lopputuloksen todennäköisyys ei ole täsmällisesti tiedossa, eli epävarmuus voi kohdistua sellaiseen asiaan, mikä on meidän menneisyydessä, tulevaisuudessa tai tässä hetkessä, eli joku tilanne. Tai sitten epävarmuus voi kohdistua jotenkin omiin ajatuksiin, päätöksiin, aikomuksiin, eli enemmän niin kuin meidän omiin kykyihin ja meidän ehkä niin kuin peräti arvoon ihmisenä. Ja nämä on nyt semmoisia epävarmuusasioita, jotka on meillä niin kuin koko aika läsnä meidän elämässä, enemmän tai vähemmän. Ja tässä on ehkä taustalla se, että meillä on koko aika semmoinen skanneri päällä, joka skannaa ihan jatkuvasti meidän ympäristöä, siis meidän aivot on tehty niin, se on meidän aivojen tehtävä pitää meidät hengissä, ja ne koko aika koittaa siis arvioida, että mitä seuraavaksi tulee tapahtumaan. Mitä tässä tilanteessa pitäisi tehdä, onko tässä joku vaara, se on se kaikista tärkein kysymys, koska muuten millään ei ole mitään väliä. Eli mitä meidän pitäisi tehdä, tikittää, eli se tutkii sitä, mitä meidän sisällä tuntuu, ja millaisia signaaleja meidän ympäristössä on. Ja aivot yrittää koko aika laskea semmoista, että mitä seuraavaksi on. Ja koska meidän aivot yrittää tehdä tämän mahdollisimman halvalla ja nopeasti, vähällä energialla, niin me tehdään myös hyvin pikaisia tulkintoja, ja meillä on olemassa paljon sellaisia niin kuin mutkat suoraksi kutsutaan ajatusvirheiksi, mutta ne on siis tarkoitus se, että se ajattelu olisi nopeampaa. Ja tuo taulu tuolla mun taustalla, täällä mun työhuoneessa, niin siinä on nimenomaan näitä kaikenlaisia, mitä on huomattu, näitä ajattelun vääristymiä. Ja niitä on siis tosi paljon kaikenlaisia. Ja epävarmuus on yksi tällainen, joka vaikuttaa meidän elämään tosi paljon. Ja jos joku täällä muistaa vielä tämmöisen Matrix-elokuvan, jossa tarjottiin mahdollisuus ottaa niin kuin sininen pilleri ja jatkaa elämää sellaisessa jotenkin ihanassa tiedostamattomuudessa, jossa ei huomaa, että mitään olisi mitenkään vialla, tai sitten punainen pilleri, jossa näkeekin, että kuinka asiat oikeasti on ja mitä vaaroja on tai mitä se realiteetti niin kuin todellisuudessa on, niin välillä musta tuntuu, että niin kuin meillä on tämä optimismivinouma, mikä on ajatus siis siitä, että minulle ei tapahdu mitään pahaa. Että lähtökohtaisesti elämä jatkuu joka päivä samanlaisena. Huominen on edelleen niin kuin tämäkin päivä. Jos hyppään auton kyytiin mitään, että pääsen varmasti perille. Tiedättekö, että elämä jatkuu sellaisena kuin se on aina ollut ja pahat asiat tapahtuu jollekin muulle. Tämä on nimeltään optimismivinouma. Ja se on myös, siis se on oikeastaan aika tärkeä noin niin kuin meidän toimintakyvylle, että tämmöinen optimismivinouma on olemassa. Mutta sitten taas sen toisessa päässä voitaisiin ajatella, että on tämä epävarmuusallergia. Ja välillä mä oon ajatellut, että se on niin kuin toi punainen pilleri steroideilla, että silloin kun me hiffataan, että elämässä voi olla vaaroja, niin se jotenkin niin kuin lävähtää meidän kasvoille sellaisena niin kuin äärimmäisen lähes niin kuin inhorealistisena, että mikä kaikki voi mennä pieleen, mikä voi olla aika lamaavaa ja ahdistavaa ja pelottavaa, kun tulee kovin tietoiseksi siitä, että minä hetkenä hyvänsä jotain voi tapahtua ja muuttaa siis ihan kaiken toisenlaiseksi kuin ennen. No, epävarmuuden sietokykyhän on myös siis taito. Ja jotkut vois kutsua tätä myös hyväksi itsetunnoksi, mutta käyttäytymistieteilijänä on ihanaa, että voi ottaa yhden tämmöisen epämääräisen rakenteen, kuten hyvä itsetunto, pois siitä välistä.
ja puhua siitä käyttäytymisestä. Mutta siis hyvä epävarmuuden sietokyky ilmenee muun muassa seuraavilla tavoilla. En nyt lähde tätä luettelemaan, että osaatte kaikki lukea sitä, mutta lähtökohtaisesti se on siis kykyä sietää epävarmuutta riittävästi, jotta voi tehdä itselle tärkeitä asioita silloinkin, kun ne jännittää. Eli ihminen, jolla on hyvä epävarmuuden sietokyky, niin totta kai häntäkin jännittää, ahdistaa, pelottaa, pohdituttaa, että mitähän tässä oikein tulee käymään. Mutta hän tulee sen tunteen kanssa toimeen tai niiden ajatusten kanssa toimeen. Ja sitten hän pystyy ottamaan riskejä, tarttumaan mahdollisuuksiin, kertomaan omia ajatuksia, ideoita ja toimimaan ehkä eri tavalla kuin ennen toiminut. Monenlaista, ehkä uudenlaista, erilaista, joka sitten usein johtaa siihen, että saa sellaisia asioita, mitä elämässä toivoo, tai jos ei saa, niin ainakin on yrittänyt parhaansa. Ja todella tämä kyky sietää epävarmuutta on niin kuin edellytys sille, että me voidaan tehdä niitä meille niin kuin kaikista tärkeimpiä asioita. Vaikka nyt tämä, että minä järjestin tänään tämän webinaarin, niin ei ole ollut ehkä aina ihan yksinkertainen asia. Välillä on jännittänyt ja välillä tuli vääriä sähköposteja ja mitähän tästäkin nyt tulee ja onkohan siellä edes ketään ja kuuleeko ne mitään ja niin kuin, että voi. Mutta täällä sitä ollaan samalla kun huomaa, että sydän vähän pamppailee ja vatsassa on semmoinen tuttu jännityksen tunne niin kuin usein näissä on. Ja silti olen tosi iloinen, että saan tänään olla teidän kanssa täällä. Eli tämä on sitä sietämistä, että nyt mä vaan uskon siihen, että netti pysyy pystyssä ja mikrofonikin toimii ja vedän tätä hommaa eteenpäin. Koska jos mä en luottaisi siihen, niin sitten mä saattaisin lähteä keskittyä johonkin ihan muuhun. Voi olla, että mä en olisi vaikka niin kuin ollenkaan ilmoittanut tästä, että tällaista on. Tai jos kelataan vielä pidemmälle, ei olisi mitään kirjaa, ei olisi psykologin tutkintoa, koska en olisi uskaltanut mennä sinne kokeeseen, mistä ei tiedä kuinka käy, jne. Eli tätä olisi voinut estää tosi paljon kaikenlaista, jos ei pystyisi sietämään sitä epävarmuutta. Mutta nyt sitten tämä äsken, mitä puhuttiin, niin se kyky, palaan vielä hetkeksi, eli tämä, että me tehdään näitä meille tärkeitä asioita. Nyt mitä meillä voi tapahtua, onkin se, että jotkut asiat meidän elämässä alkaakin herättää sitä vaaran tunnetta. Ja se vaihtelee, että kuinka paljon se kelläkin on. Ja nyt tämä vaikeus sietää epävarmuutta, tässä on tämmöinen hieno sana transdiagnostisena prosessina, niin se tarkoittaa siis sitä, että on huomattu, että on olemassa tämmöinen piirre tai prosessi kuin epävarmuuden sietämisen vaikeus. Ja sitten on huomattu, että se onkin tosi monennäköisten oirekuvien taustalla. Eli ihminen usein, jos hänellä on epävarmuusallergia, noin niin kuin sit kun lähdetään tutkimaan sitä pidemmälle, niin yleensä hän ei ole siitä tietoinen, että hänen on vaikea sietää epävarmuutta, vähän tulee vastaanotolle tai kertoo, niin kuin kokee itse, että ahdistaa, jännittää, ajatukset pyörii mielessä, prokrastinoin, vitkastelen, tarkistelen koko aika, missä on niin kuin vika. Ja eli tämä on niin kuin enemmänkin sitä, että tämmöinen ihminen niin kuin kamppailee sen epävarmuusallergian seurausten kanssa ja huomaa sen, että hei, että minua ahdistaa. Tai mä toimin tällaisella tavalla, joka voi olla siis vaikka se, että haluaisin pyytää kaveria kahville, mutta minä en uskalla. Että mulla on varmaan sosiaalisten tilanteiden pelko. Eli me lähdetään selittämään sitä sillä niin kuin käyttäytymisen ilmiasulla tai siltä, mitä meidän niin kuin sisällä tuntuu. Ja siksi on mun mielestä sekä tärkeää että tosi mielenkiintoista tietää, että tämmöinen niin kuin vaikeus sietää epävarmuutta on olemassa. Koska nyt kun me lähdetään tutkimaan sitä, mun roolissa tehdään semmoinen niin kutsuttu käyttäytymisanalyysi. Eli lähdetään tutkimaan sitä tilannetta, mitä se on syönyt. Tutkitaan, että missä tilanteissa ongelmat ilmenee, tutkitaan milloin se ei ilmene
mitä silloin tapahtuu, millaisia asioita silloin on ehkä läsnä, miltä silloin tuntuu, mitä lähtee tekemään ja kuinka sitten, mitä siitä seuraa. Eli tässä on lyhyesti käyttäytymisanalyysin askeleita. Ja sitten kun lähdetään sitä katselemaan, että mistä tässä voisi olla oikeastaan kyse, niin usein voidaankin huomata, että näiden kaikkien erinäköisten käyttäytymisten taustalla onkin yksi asia. Se vaikeus sietää epävarmuutta. Ja nyt vielä se, että mihin se sitten kohdistuu, niin se vaihtelee eri ihmisillä tosi paljon. Että toisia jännittää vaikkapa esiintyminen tosi paljon. Mä kerron tosi mielellään esimerkkejä itsestäni, koska ei tule mitään tietosuojahaasteita, niin olen huomannut, että mun oma epävarmuusallergia liittyy niin kuin erityisesti siihen, että mitä minä teen. Että kuinka mä suoriudun. Se voi näkyä vaikka jossain ihan hölmöissä paikoissa. Olen kertonut, täällä on lähettyvillä on eräs koirapuisto, missä on ihan tosi vaikea portti. Ja mä aina jännittää, kun mä menen sinne, että saanko mä sitä siis niin kuin auki. Ja mitä ihmiset ajattelee sitten, kun mä jotenkin räplään sitä porttia. Eli siinä tilanteessa jo niin kuin aktivoituu se epävarmuusallergia mulla. Ja se voi näkyä autoa ajaessa, varsinkin jossain, jos pitäisi jotain, niin kuin, olin juuri tilanteessa, missä oli pakko tehdä tuo taskuparkki. Ja no onneksi olen jo tämmöinen keski-ikäinen täti. Siinä oli siis semmoinen mies katsomassa, että parkkeerat tuohon. Ja katsoin, että no en minä enää muista, miten tehdään. Onneksi mä oon tämmöinen keski-ikäinen täti, sanoin, että nyt sun pitää kyllä mua auttaa. Nuorempana mä en olisi uskaltanut varmaan sanoa, mutta että mun se niin kuin epävarmuus aktivoituu siinä, että miten mä suoriudun. Kuinka mä pärjään. Ja siis totta kai se ei ole se, että miten minä suoriudun, vaan se mieli ehtii jo sanomaan, että pieleenhän se tietenkin menee. No joo, mutta kun me löydetään siis täältä taustalta se yksi asia, usein ihminen on aika epätoivoinen, että ei vitsi, että mulla on tällaista huolta ja tällaista huolta ja tällaista huolta ja miten mulla on näin paljon vialla. Niin kun me löydetäänkin sieltä se yksi asia, että hei, et huomaatko, että näiden erinäköisten juttujen taustalla on se yksi, se epävarmuus. Niin lopulta meillä ei olekaan kuin yksi ongelma, jota lähdetään sitten sen kanssa työstämään. Ja sitten se voi näkyä tosi erilaisissa tilanteissa ja auttaa meitä eteenpäin erilaisissa paikoissa. Vaikkapa autolla ajaessa tai kirjaa kirjoittaessa tai siellä koirapuiston portilla jne. Näitä mä voisin listata koko illan, että mitä kaikkia paikkoja mä oon huomannut. Se on ollut oikeastaan aika hauskaakin välillä huomata, että jaa tässäkin. Mutta joo, siis transdiagnostinen tarkoittaa sitä, että hyvin monenlaisten oirekuvien ongelmien taustalla voidaan tämä löytää. Ja tämä on silleen tosi tärkeä tieto, että tämmöinen on olemassa tämä epävarmuusallergia tai vaikeus sietää epävarmuutta, koska se voi vaikuttaa aika paljon siihen meidän hoitoon. Siihen, että kuinka mä rupean tulemaan asioiden kanssa toimeen, koska jos sitä epävarmuuden sietämisen vaikeutta ei käsitellä lainkaan, niin voipi olla, että se hoito ei onnistu. Se aktivoituu uudelleen ja uudelleen ja sen kanssa pitää opetella uusia tapoja tulemaan toimeen. Et muuten se saattaa kyllä sit jatkaa sitä meidän, ne hankaluudet jatkuu. Myös sitten tässä on nyt lueteltu erilaisia ensidiagnooseja, näitä ahdistuksia, masennuksia, stressejä, jne. Mutta myös sitten monenlainen ihan arjen toimintakyky voi heikentyä tosi paljon, jos meidän on vaikea sietää sitä epävarmuutta. Et ihan tällainen erilaisten päätösten edessä yksi semmoinen tosi tärkeä alue on se, että kuinka me toimitaan silloin, jos me sairastutaan vakavasti. Silloin, kun meidän epävarmuusallergia aktivoituu sellaisissa tilanteissa, niin voi olla, että tehdään aika huonoja päätöksiä sen oman hoidon suhteen. Tai jätetään vaikka menemättä hoitoon. Ja myös sitten uranavigointiin, siis että ihan mahdollisuudet käyttämättä. Täällä voi olla oikeastaan aika isojakin seurauksia sille, että miten ihmisen elämä menee. Mutta tosiaan kääntäen sitten positiivista on se, että meillä onkin sitten vaan se yksi ongelma, jota me lähdetään käsittelemään, eikä tosi montaa erilaista. Hei, huikkaan tässä välissä vielä, että tuolla pitäisi olla teillä tuommoinen mahdollisuus kysyä kysymyksiä, niin sinne voi kyllä niitä näpytellä, jos tulee jotain, niin mä sitten katson, kun kerkiän. Pyrin kaikkiin kysymyksiin vastaamaan. Mutta joo, se on tuosta
webinaaripohjassa tuommoinen Q&A. Sinne voi kokeilla, että jos se vaikkapa toimisi. Joo. Jes, jatketaan. Epävarmuusallergia on niinku siitä tosi mielenkiintoinen allergia tai pelko, tai miksi sitä nyt kutsutaan, että voisi niinku ehkä ajatella, että se on ihmisen semmoinen perustavanlaatuisin pelko, tai ainakin yksi niistä. Elikkä nyt ajatellaan, että se on peräisin sieltä ajalta, kun mekin ollaan oltu siis saaliseläimiä, että kun ei ole ollut niinku seiniä meidän ympärillä, ja K-kauppoja, mistä haetaan ruokaa, niin ihan samalla tavalla ihmisiä, on ollut kaikenlaisia vaaroja tuolla, joilta meidän on pitänyt suojautua. Ja nyt niin kuin erityisesti, meillä on huono hämärä näkö, pimeä näkö, niin erityisesti pimeä on pelottavaa meille, vaarallista meille, ja kaikki tuntematon, kaikki uusi. Eli edelleen niin kuin aivojen, kun se tärkein tehtävä on pitää meitä turvassa, niin se koko aika tsekkaa sitä, että miten meillä menee. Ollaanko me turvassa vai ei. Ja aivoja ei niin kuin sinänsä hirveästi kiinnosta, että onko meillä kivaa tai onko meidän hyvä mieli. Että aivoja kiinnostaa nimenomaan se selviytyminen, joten ne on mielellään niin kuin ehkä useammin herättää niin kuin noita siis vääriä hälytyksiä. Että on parempi, että tulee väärä positiivinen, eli niin kuin, jos meillä on kani tuolla ulkona ja se kuulee, että nyt risahtaa, niin sehän hyvin nopeasti pinkasee pois, koska ei se haittaa, että se juoksee pois. Mutta jos se jää siihen, vaikka se kuulee sen risauksen, niin se voi olla sen viimeinen jääminen, koska sitten se olikin vaarallinen. Eli se virhearvio siihen suuntaan on huonompi. Eli meidän aivot on tosi tarkkoja nyt tämän turvallisuuden kanssa. Ja tämä saattaa olla semmoinen sieltä pimeän pelosta niin kumpuava tämä epävarmuuden pelko, joka nyt sitten tässä meidän arjessa ilmestyy, vaikka nyt siinä, että pitää mennä jonnekin esihenkilön puheille tai pitää joku esitys tai näin edelleen. Että niin kuin meidän arjessa näkyy ne kivikautiset reaktiot edelleen. Ja nyt silloin, kun meidän jotenkin meille tärkeäksi koetulla elämän alueella me koetaan, että nyt tässä on jotain vaaraa, että nyt mä en tiedä, miten tässä tulee käymään, niin aivot aktivoi meidän turvallisuusjärjestelmän, eli sitten se biologinen järjestelmä aktivoituu, ja ne tunteet on ihan yhtä voimakkaita kuin se, että jos meillä oikeasti kävelisi joku sapelihammastiikeri tuolta ovesta sisään, että mitä silloin tapahtuisi, niin samalla tavalla ihan vain jo ajatus siitä, että entä jos tässä käykin huonosti, niin se voi herättää niitä ihan samoja tunteita. Ja nyt huomaa, että mun olisi tehnyt mieli laittaa teille tämmöinen disclaimeri, kun mulla on aina kaikkia katastrofimielikuvia itsellä mielessä. Mä pystyn keksiä kaiken, miten niin kuin asiat voi mennä todella pieleen. Ja välillä on niistä omista ajatuksista aika ahdistunut, jos vaan jännittää, että enkä mä nyt teille niin kuin kertomalla omia esimerkkejä, niin toivottavasti en tuo näitä omia ahdistuksia teille, mutta ehkä luotan siihen, että ne on minun mielessä suurempia kuin teidän mielessä. Mutta se, mitä meillä nyt sitten tapahtuu silloin, kun on niin kuin joku tämmöinen meillä tärkeä asia, joka herättää sen epävarmuusallergian, eli se turvallisuusjärjestelmä aktivoituu, niin siitä herää näitä voimakkaita fysiologisia reaktioita. Ne voi olla pitkään käynnissä, peräti niin kuin, melkein aina, jos me herätetään niitä niin kuin uudestaan ja uudestaan. Et vaikka niin kuin omilla ajatuksilla vähän niin kuin heitettäisiin sinne löylyä niihin niin kuin pelkoihin sillä, että pohditaan, niin kuin, että mikä vielä voi mennä pieleen ja mikä voi mennä ja kuinka tässä nyt tulee käymään ja entä jos sittenkin näin, niin joka kerta aina niin kuin lisää sitä. Sinne tulee niin kuin uusi semmoinen, että tommonenkin vaara on täällä ja tommonen, että koko aika pitää olla vaan turvassa. Ja yksi tämmöinen tosi mielenkiintoinen teoria, minkä löysin, kun tein sitä lopputyötä, oli tämmöinen Generalized Unsafety Theory of Stress, eli GUTS, jossa on ajatus siitä, että silloin kun meillä syntyy vauva, niin sillä olisikin ne stressijärjestelmät niin kuin koko aika käynnissä. Ja sitten se rupeaa niin kuin sen omien oppimiskokemusten myötä huomaamaan, että mitkä asiat maailmassa on turvallisia. Ja silloin se menisi se järjestelmä kiinni. Mutta sitten kun se vaan niin kuin sanotaan inhiboituu, laitetaan pois päältä, niin se on tosi nopea avata, jolloin
Sitten kun taas tuntuu, että nyt on vaara, niin me saadaan nopeasti ne meidän aggressiiviset ja puolustusmekanismit käyntiin sieltä. Ja se, mikä tässä on mielenkiintoista, on se, että jos se olisi näin, että nämä on niin kuin aina käynnissä, ja sitten aletaan oppia sitä, että mikä on turvallista ja mikä ei, niin se selittäisi toisaalta sitä, että miksi erilaisilla ihmisillä on nämä eri asiat herättää näitä epävarmuusallergioita, mutta myös se, että jotenkin, että kun mehän ollaan hyvin erilaisia syntyessämme, että jotkut on lähtökohtaisesti arempia ja jännittää, vaikka niin kuin ei tykkää. Kyllä te tiedätte ehkä, miten vauvoja on tutkittu, niiden temperamenttia, että tämmöinen vierastilanne. Eli kuinka me suhtaudutaan uusiin, tuntemattomiin asioihin, niin se vauvoissahan jo vaihtelee se, että miten ne toimii. Niin toisille ehkä tarvitaan enemmän sitä turvallisuutta, jotta se järjestelmä menisi kiinni. Ja myös sit se, että millaisia kokemuksia meidän elämässä on, että mikä asia jotenkin tuntuu vaaralliselta ja ehkä enemmän vaaralliselta kuin mitä se todellisuudessa on. Ja tämä teoria selittäisi myös sitä, että meillä välillä tulee siis stressi, epävarmuusallergia silloin, kun on jotain sellaista, mikä ei ole läsnä. Eli ei ole semmoista stressoria, siis jotain asiaa, mikä meitä stressaa, vaan se puuttuu. Eli kun on ollut eläimiä, jotka tietää, että nyt mä oon semmoisessa tilassa, missä ei ole mitään suojaa. Ne tietää, että multa puuttuu suoja. Ja niillä on ihan stressireaktio tapissa, jotain mitä ei ole. Ja samoin siis yksinäisyys on yksi tämmöinen, mistä ihmiset kärsii. Ja sairaus, korkeampi ikä, ne voi olla tällaisia, että se niin kuin järjestelmä tietää, että nyt mulla on heikommat todennäköisyydet selviytyä. Niin näin niin kuin jotenkin itse sitä ajattelen, että on tiettyjä hetkiä, kun meillä niin kuin posottaa se stressireaktio ihan täysillä, tai se suojautumisreaktio, vaikka se ei näyttäisi jotenkin ulkopuolisen silmiin kauhean vaaralliselta tai lainkaan vaaralliselta. Se saattaa olla sellainen tilanne, mistä joku toinen nauttisi ihan valtavasti. Se on muuten tärkeä pointti, että epävarmuushan ei lainkaan ole niin kuin pelkästään ikävä asia, vaan se on sellainen, mitä monet etsii. Ja myös niin kuin epävarmuusallergikot saattaa nauttia vaikka matkailusta ja uusien paikkojen tutkimisesta ja niin edelleen. Eli se on aina niin kuin jotenkin, että mihin se nyt milloinkin aina kohdistuu. Mennäänpä eteenpäin. Ihan lyhyesti näytän teille tällaisen, että kuinka tämä nyt siis toimii. Eli meillä on niin kuin keskellä se ajatus, tai niin kuin se, että kaikki todennäköisyys uhalle on noussut. Eli silloin, kun me aletaan jännittää, että onko meillä nyt tätä epävarmuutta täällä, kuinka tässä tulee käymään, niin se aktivoi meidän sen niin kuin uhkajärjestelmän jotenkin sillä lailla, että todennäköisyys sille tapahtumalle koetaan tosi suureksi, vaikka järjellä tiedetään, että se ei ole suuri. Esimerkiksi, että jos lentää Finnairin lennolla, niin todennäköisyys sille, että se kone putoaa, niin no, mitähän se sitten on, jotain 0,00 jotain. Mutta sitten se ihminen, joka menee sinne koneeseen, se jännittää, niin sen mielessä se voi olla vähän niin kuin 50-50, että putoaa tai ei putoa. Eli se kasvaa liian niin kuin korkeammaksi, paljon korkeammaksi se todennäköisyys. Ja lisäksi me aletaan epäillä meidän kykyä selviytyä tästä tilanteesta ja sitä, että miten kauheat seuraukset tällä tulee olemaan. Eli ne kaikki jotenkin vääristyy siinä epävarmuushetkessä. Eli meillä on nyt tuolla A-kohdassa on niin kuin tämä todennäköisyyksien seurausten ja merkitysten yliarviointi. Sitten tämmöinen niin kuin hypervigilanssi. Se on sitä, että me ollaan tosi tarkkoja sille, että onko jossain sitä epävarmuutta, mitä ajattelen, että täällä pitäisi olla. Vaikka se, että jos mä oon epävarma siitä, jos mulla tulee mieleen, että mitähän nuo ihmiset musta ajattelee, että joo, ei ne varmaan musta tykkää. Kuten puhuttiin, että lähtökohtaisesti tulee se ajatus, tai pelko siitä, että asiat menee todella pieleen, että joo, että ei ne musta tykkää, niin mitähän mä rupean nyt etsiä todisteet, no nyt toi katso kyllä puhelinta, kun mä puhuin sille, se ei varmaan tykkää musta.
jaha, miksi se katsoo tolleen, miksi sillä on tuommoinen naaman ilme, ihan varmasti se on nyt, ajattelee, että mä oon ihan tosi tyhmä. Eli tämmöinen niin kuin, voimistunut valppaus, voisiko sanoa suomeksi näin, että ollaan tosi tietoisia jostain tietyistä asioista ja lähtökohtaisesti lähdetään vielä tulkitsemaan niitä sinne huonoon suuntaan. C-kohdassa meillä on puutteet turvallisuuden tunteessa ja myös puutteita havaita niin kuin turvallisuusvihjeitä. Eli sitä, että itse asiassa, hei nehän just ne kaverit, nehän just pyysi mua syömään niiden kanssa. Että ei ne olisi varmaan pyytänyt, jos ne ajattelisivat, että mä oon ihan nuija. Eli tämmöiset jää herkästi huomaamatta ja me huomataan vaan se, että miltä se nyt näyttää ja voi ja mitä tuli sanottua. Eli tämmöinen puutteet tuolla. Ja sitten me lähdetään välttelemään joko mielessä tai ihan käyttäytymisen tasolla, että ei mennä niihin tilanteisiin tai ajatella niitä tilanteita, jossa se vaara ehkä on. Yksi esimerkki voisi olla vaikka se, että jotkut alkaa niin kuin kasata vaikka laskuja jonnekin kaappiin, että ne ei enää uskalla avata niitä laikaa. Mitä sieltä tulee? Ja sitten E-kohdassa kohonnut reaktiivisuus silloin, jos se uhka on olemassa. Eli aletaan tosi voimakkaasti reagoida tilanteeseen. Ja mulla on nyt tässä 2 esimerkkiä näistä, että miten niin kuin se tiedonkäsittely voi toimia. Että tosiaan niin kuin tiedonkäsittely joka tasolla voi tämä meidän epävarmuusallergia toimia. Ihan silleenkin, että me ei edes huomata, että se on olemassa. Että se ihan vaan niin kuin siellä tiedonkäsittely niin kuin esitasoilla ohjaa meidän toimintaa poispäin. Mutta nyt tässä niin kuin, meillä on Pekka ja Pätkä, jotka asuu nyt tuolla samalla kadulla jossain semmoisessa naapurustossa. Ja siellä on tilanne, että ulkoa kuuluu kovaa räminää myöhään myrskyisenä iltana. Ja nyt meidän Pekka, niin hän on aika lunkityyppi ja pystyy hallitsemaan tällaisia epävarmoja tilanteita suhteellisen hyvin. Ja hän miettii, että jaha, kyllä säikähtää, mutta miettii, että mistähän nämä äänet tulee. Mutta hän muistaa, että tämä naapurusto on aika turvallinen ja ei täällä ennenkään ole mitään tapahtunut. Ja hän kuitenkin kuuntelee, laittaa TV-ääntä vähän hiljemmalle, että kuulisi kunnolla. Eli tutkii, että mitäs täällä nyt kuuluu, kuuluuko ääniä vielä. Ja toteaa siitä, että okei, että mulla on hälytysjärjestelmä, se ei sano mitään. Täällä on ovet lukossa. Ja hän päättää mennä katsomaan, että mistä hän ne äänet saattoi kuulua. Ja sitten hän näkee roskisten kansia, jotka on heiteltynä pitkin poikin. Nämä nyt asuu tuolla Amerikassa ja toteaa, että siellä on varmaan ollut pesukarhuja, jotka on niin kuin rymistellyt sitten. Siitä on kuulunut ne äänet. Ja 100 varmojahan me ei tästä voida olla, mutta Pekka on niin kuin riittävän varma tästä. Hän rauhoittuu ja käy nukkumaan melko varmana siitä, että kaikki on ihan hyvin. Mutta sitten meillä on Pätkä. Pätkä säikähtää ihan tosi paljon sitä, että mistä tällaiset äänet tulee. Ja mieli heti selittää, että se on ihan varmasti murtovaras. Ja sinne rupeaa tulemaan semmoisia katastrofimielikuvia, että mitä kaikkea kauheaa täällä tapahtuu. Ja alkaa tulla juttuja, niin kuin mitä on lukenut jostain niin kuin Iltalehden kannesta, että mitä tapahtui, joku ryntäsi tai niin kuin tunkeutui jonkun talon sisään ja mitä kauheaa on tapahtunut. Tulee kaikki ne mieleen samaan aikaan, että nyt ollaan siinä tilanteessa ja nyt on niin kuin kaikki huonosti. Ja Pätkä rupeaa tarkkailemaan sitä ympäristöä, kuuntelee joka narahdusta ja kaikenlaisia liikkeitä, mitä siellä kuuluu ja ääniä. Mutta hän ei huomaa, että hälytysjärjestelmä on hiljaa. Hän pakenee paniikissa sinne omaan sänkyyn peiton alle ja laittaa oven kiinni ja lukkoon ja jää sinne peloissaan. Ja hän ei etsi eikä saa selvyyttä siitä äänten lähtöön, mistä ne oikein tuli. Joten hän on nyt siellä makuuhuoneessa niiden kaikkien katastrofikuvien kanssa. Ja niin kuin, hän on ahdistunut ja nukkuu huonosti. Ja seuraavalla kerralla hän arvioi ne öiset äänet vielä uhkaavammiksi ja mahdollisesti rupeaa jo murehtimaan sitä, että hei, entä jos taas kuuluu niitä ääniä, että mä en varmaan voi jäädä yksin kotiin.
tai pistetään kaikki valot päälle tai enemmän näitä vielä näitä turvallisuus jotain varashälyttymiä sinne. Eli voidaan lähteä niin kuin rakentamaan sitä niin kuin liiallisesta turvallisuutta. On toki tärkeää huomata, että tämähän on siis tosi järkevää käyttäytymistä, mutta tiettyyn pisteeseen asti. Et siinä kohdassa, kun me lähdetään, niin kuin, että se menee niin kuin yli, niin silloin ajatellaan, että kyse voi olla epävarmuusallergiasta ja myös niin kuin ongelmasta, mitä voi olla hyvä hoitaa, jos se alkaa estää meidän sitten toimintaa. Tutuin mittari on ehkä tämmöinen IUS, Intolerance of Uncertainty Scale, jossa on tämän tyyppisiä kysymyksiä, eli että odottamattomat tapahtumat hermostuttaa suuresti, ja kun pitäisi toimia, epävarmuus jähmettää minut, inhoan yllätetyksi tulemista. Eli tämän tyyppisillä kysymyksillä voidaan tutkia sitä omaa epävarmuusallergiaa. Tai sitten ihan tällaisella lauseella, että entä jos kysymyksellä. Eli jos pystyy aloittamaan sen oman huolen, niin jos siihen alkuun voi laittaa, että entä jos, niin silloin voi hyvinkin olla kyse siitä, että me kamppaillaan sen epävarmuuden kanssa. On myös olemassa tämmöinen epävarmuusallergiatesti, jonka ihan korkeimman omakätisesti olen tehnyt. Minäpäs koitan sitä teille näyttää, jos mä osaisin. Tänne. Näin. Ja mä ajattelin, että näin. Mä en keksinyt, miten mä voisin teille tätä nyt juuri antaa, niin mä ajattelin, että te voisitte hetken aikaa katsoa. Nyt te näette kaikki kysymykset tässä testissä. Ja kuten huomaatte, niin siellä on nyt niin kuin 9 kysymystä, joista meillä on kolmioita, ympyröitä ja sitten 6 kulmioita. Niin nämäpäs nyt niin kuin kuuluu yhteen. Mä näytän vielä loppuun. Eli meillä on tämmöinen, että mitä enemmän joskus tai kyllä vastauksia, sitä todennäköisemmin saatat kärsiä epävarmuusallergiasta. Ja sitten tuossa voi katsoa, että miten se sinun epävarmuusallergia ilmenee. Eli meillä on lamaantuminen tai pyrkimykset vältellä, aktiiviset yritykset vähentää sitä epävarmuutta ja lisätä kontrollia, tai sitten yritykset vähentää epävarmuutta ajattelemalla. Tästä voi vähän aikaa nyt nopeasti tätä tarkkailla. Kovin paljon aikaa ei voi tähän käyttää, mutta voi vähän siitä tutkia, että mikä olisi itselle, onko tässä jotain itselle tyypillistä tai tuttua. Ja tosiaan täältä onkin löytynyt tämmöinen, että mikä on sinulle tyypillisin epävarmuusallergian oire. Niin sieltä löydättekö tuommoisen kyselyn, niin sieltä voi käydä äänestämässä, että mikä on itselle tyypillistä.
Kohta näytän teille tuloksia. Tämä alkaa olla, no, aika tasoissa ollaan. Mielenkiintoista, mielenkiintoista. Ja erittäin hyvä esimerkki siitä, miten niin kuin ollaan erilaisia. Ja että se epävarmuusallergia voi näkyä hyvin eri tavoin. Ja toisaalta se voi näkyä niin kuin eri tavoin eri tilanteissa. Eli niin kuin, että jos me ensin vältellään jotain, sitten päätetäänkin lähteä tekemään sitä, niin sitten me ehkä aletaankin tarkistella ja sitten ehkä aletaan miettiä, että mitähän tämä nyt oli. Että siinä voi olla monta vaihetta siinä ketjussa, eli nämä kaikki voi pitää meillä paikkansa. Nyt mä voin näyttää teille. Nyt en osaa, kun on uusi juttu, niin en tiedä, saako vielä äänestää sen jälkeen, mutta tässä on teille nyt tuloksia. Eli siellä on aika tasoissa noin. Mä olisin ehkä itse ajatellut, että tuo murehtiminen olisi vielä korkeampi. Se on tosi yleinen ja semmoinen, mitä ihmiset niin kuin eniten ehkä raportoi. Ja se oli alun perin tämän kirjan lähtökohta. Että mä oon halunnut puhua siis kroonisesta negatiivisesta ajattelusta ja siitä, että mitä meillä käy, jos me jäädään niin kuin murehtimaan tai märehtimään tai niin kuin jotenkin niin kuin vatvomaan niitä omia ongelmiamme. Että mitä meidän hyvinvoinnille silloin tapahtuu. Mutta nyt kun mä lähdin enemmän sitä tutkimaan, niin mä huomasin, että tässä on pakko olla rinnalla noin muutkin jutut ja taustalla on se epävarmuus. Eli tällä tämä kulki tämä mun oppimispolku. Ai 6 näkyy. Mulla näkyy itsellä. Mitäs numeroita Heidillä näkyy tuolla? Täältä näkyisi vielä 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mutta joo, tämän voi laittaa vaikka mun nettisivulle. Tämä ei siis ole mikään virallinen juttu, mä oon vaan itse tällaisen pienen kartoituksen tehnyt. Mutta kuulkaa hei, mennäänpä eteenpäin, jotta päästään tätä koko juttu läpi. Nyt me harjoitellaan taas tuolta ja tuolta ja näin. Yes, mä selviydyin. Eli tosiaan niin tämä jakaantuu, tämä vaikeus sieltä epävarmuutta, se jakautuu myös siis tutkimuksessa siihen, että joko me lähdetään niin kuin ylikompensoimaan, niin kuin taistelemaan sitä epävarmuutta vastaan, että nyt minä aion ratkaista kaiken epävarmuuden maailmassa ja haluan olla 100% varma ihan kaikesta ennen kuin voi mennä eteenpäin. Niin se olisi niin kuin tämmöistä aktiivisia yrityksiä vähentää epävarmuutta. Ja sitten taas välttely, lamaantuminen on se, että me käännytään niin kuin poispäin siitä. Että pitäisiköhän vaan katsoa sitä veroilmoitusta, ei sittenkään, minä mietin huomenna sitä, ja niin kuin aivan niin kuin, se saattaa tapahtua hyvin nopeasti, että me vaan käännytään pois. En teekään, vitkastelu. Tai sitten tosiaan se kaikenlainen miettiminen, tämä pitää nyt selvitä. Nämä on nyt sellaisia epävarmuusallergian ilmentymiä. Tästä vielä listattu lyhyesti, tai no pitkästi itse asiassa, en luettele näitäkään kaikkia, mutta voitte hetken aikaa katsoa, että miten nämä niin kuin jakautuu, minkä tyyppisiä käytöksiä meillä on. Eli kuten sanottu, aktiiviset yritykset on kaikkea aktiivista tekemistä, jonka avulla me voitaisiin olla varmoja, että se meidän pelkäämä paha asia ei tapahdu, tai että mitään pahaa ei tapahdu. Ja välttely taas on se, että vetäydytään, että ei tehdä vaikka päätöstä. Jätän tekemättä, en ota rokotusta, koska en tiedä, että kuinkahan siinä käy, tai pitäisiköhän sittenkään nyt hakea sitä työpaikkaa. Tai kannattaako, ei varmaan kannata vielä lähettää tätä sähköpostia, minä katson sen vielä kerran. Eli kaikenlainen tämmöinen niin kuin poispäin siitä, että en sittenkään tee. Ja kuten sanottu, yritykset ratkaista epävarmuusmiettimällä, joko tulevaa tai mennyttä tai yleisesti sitä, että mitä pitäisi tai ei pitäisi, tai miten maailma on huono paikka ja minustakin on aika paljon vikoja. Eli tämän tyyppisiä ilmenemismuotoja tällä on. Tämäkään ei ole mikään niin kuin kauhean tieteellinen jako, että nyt mä niin kuin tämän kirjan jaottelun tein niin kuin noin jumit ihan sillä ajatuksella, että siitä olisi helpompi saada kiinni ja ymmärtää, että mistä on kyse.
No, ihan vähän nyt sitä, että mitä tälle asialle nyt siis voidaan tehdä. Elikkä tuolla, tota, kun ollaan tekemisissä nyt sit hyväksymis- ja omistautumisterapian kanssa, niin meidän lähtökohta on siinä se, että ihmisten hyvinvointi on sitä, eli niin kuin onnellisuus, jos haluaa sitä sanaa käyttää, niin se on sitä, että me eletään niin kuin semmoista mielekästä ja rikasta elämää, sen näköistä elämää, mitä me itse haluttaisiin elää. Eli meillä olisi nämä tärkeät asiat ja arvot siellä pohjalla, ja me otetaan askeleita kohti niitä tärkeitä asioita. Se on se keskeinen asia, että me voidaan jotenkin tehdä todeksi niitä asioita, mitä me niin kuin halutaan. Mutta sitten kun just puhuttiin, että tässä nyt voi käydä niin, että siinä tilanteessa voi herätä tosi monenlaisia ajatuksia, tunteita, fyysisiä tuntemuksia, mielikuvia, muistoja, toimintaimpulseja, jotka on nimenomaan sitä, että kun ne aivot hiffaa, että hei, että tässä voi mennä asiat pieleen. Ja sitten ne aivot rupeaa sanomaan, että älä tee, se on vaarallista. Niin tilanteessa tosiaan voi herätä tällaisia epämiellyttäviä tuntemuksia, ja jos me jäädään niihin koukkuun, niin sitten me aletaan tehdä asioita, joko että me päästä siitä tunteesta eroon, vaikkapa jos minua rupeaa jännittää joku sosiaalinen tilanne, niin jos mä en mene sinne, niin ahdistus päättyy. Niin sehän nyt oli tosi kätevää jättää menemättä, mutta sitten, että mitä siitä seuraa, no ei pitkällä tähtäimellä ei tullutkaan hyvä mieli, mutta kaikenlaisia yrityksiä päästä eroon tai kontrolloida epämiellyttäviä ajatuksia. Tämä siis on nyt se, että mikä sitä luo sitä hyvinvointia, ja sitten täällä voi syntyä se jumi. Eli jos jäädään tuonne kamppailemaan ikään kuin väärää kamppailua, jos nyt tästä epävarmuudesta puhutaan, niin jäädään niin kuin taistelemaan sitä epävarmuutta vastaan. Ja tästä on päästävä kokonaan eroon. Mutta koska meillä ei kellään, ehkäpä onneksi, ole kristallipalloa, ja me ei tiedetä, miten tästä tulee käymään, vaikka me niin kuin kuinka yritettäisiin tässä nyt miettiä, että miten se huominen tulee menemään, miten se menee, mitä mulle sanotaan huomenna, niin me voidaan miettiä sitä tästä sinne huomiseen saakka, jos huomenna on jotain. Ja se ei siltikään, me ei tulla hulluun hurskaamaksi. Me voidaan keksiä kaikkia ajatuksia kyllä ja miettiä skenaarioita, mutta ei ne ole totta, ne on meidän ajatuksia. Niin, luultavasti se, että jos me jäädään miettimään, että miten se huominen menee, niin siitä tulee vielä huonompi olo. Ja sitten me ehkä lähdetään sitäkin taas välttelemään. Että vitsi, miten huono olo, onpas kova stressi, pakko mennä röökille, pakko vetää jotain alkoholia. Tiedättekö, että tästä tunteesta on päästävä, miten tämä tunne menee pois. Ja nyt kun me tiedetään, että ne on osa meitä ne tunteet. Ja no, jos keksitte, miten me päästään epämiellyttävistä tunteista irti, niin sitten voitatte Nobel-palkinnon ja tuutte varmaan, mikä olisi joku tosi iso, onko triljonääri sana, mun mennään numerot sekaisin. Mutta siis sitähän ihmiset yrittää, että en halua näitä epämiellyttäviä tunteita. Ja ne on osa meitä. Ja niillä on tärkeitä viestejä meille. Ne liittyy siihen, että joku juttu on tärkeä, niin sitten se mieli sanoo, että hei, tämä voi mennä pieleen, on varovainen esimerkiksi. Kaikilla tunteilla on oma tarkoituksensa. Ei niistä voi päästä eroon. Joten tänne voi jäädä semmoiseen turhaan kamppailuun. Semmoiseen, mitä ei voi voittaa. Ja sitten se, mitä me voidaan täällä tehdä ja lähdetään harjoittelemaan, on siis se, että kun me opitaan se, että okei, mikä on minulle tärkeää, miltä se voisi näyttää, ja sitten se, että mitä jos mä lähden tekemään sitä, niin mitä siinä tilanteessa saattaa herätä. Vähän niin kuin, että tiedän, kun pidän tällaisen webinaarin, että sitä ennen mun on aika kurja olo. Et silloin mä jännittää ja on semmoinen hermostunut fiilis ja sitä ja tätä ja tuota. Että mä tiedän, että se herää. Ja nyt kun mä tiedän, että se herää, niin sit mun ei tarvitse vaikkapa räyhätä tai en tiedä, ottaa rohkaisuryyppiä, mitähän kaikkea sitä voisi tehdä, tai käyttää jotain rauhoittavia lääkkeitä esimerkiksi, koska mä vaan tämän työn etuja on se, että mä oon päässyt harjoittelemaan aika paljon olemaan omien tunteiden kanssa, kun saa asiakkaiden kanssa sitä harjoitella, niin nyt niiden saa jo antaa olla ja tulla ja mennä ja
sitten mä voin silti tehdä niitä mun tärkeitä asioita. Ja tämä on nyt se, mitä meidän pitää lähteä harjoittelemaan. Että silloin, jos se epävarmuusallergia estää meitä tekemästä jotain mulle tärkeää, ja mä silti haluaisin siis tosi paljon se tehdä, niin me lähdetään harjoittelemaan sitä, että kuinka mä voin sietää sitä epävarmuutta juuri tässä tilanteessa. Ja tässä on nyt tämmöinen yksi esimerkki tästä epävarmuusallergiasta. Eli meillä on täällä helpotus ja tyytyväisyys. Ja nyt sitten tilanne, jossa havaitaan epävarmuutta tai mahdollisuus siihen. Ja se tilanne nyt herättää meissä sitä ahdistusta. Tämä oli nyt siis meille semmoinen tärkeä asia, jossa se epävarmuus saattaa aktivoitua. Ja me mennään sinne selviytymismoodiin. Eli siihen, missä meistä tuntuu, että nyt ollaan hengenvaarassa. Nyt on pakko toimia, nyt tuosta epävarmuudesta on päästävä eroon, jotta me ei kuolla, jotta mitään pahaa ei tapahdu. Ja siellä aktivoituu erilaisia epämukavia tuntemuksia, ja nyt sitten täältä ne meidän keinot yrittää ratkaista sitä epävarmuusallergiaa tai epävarmuutta näillä tavoilla. Eli nämä on tosiaan yrityksiä hallita sitä epävarmuutta ja sen herättämiä tunteita joko näkyvällä käyttäytymisellä tai sitten mielen sisäisellä käyttäytymisellä, eli ajattelulla. Ja tämä on nyt se jumi, mihin me voidaan jäädä. Ja se, mitä me tiedetään, on, että meillä herää tällaisia epämukavia tuntemuksia tosiaan vain silloin, kun joku juttu on meille tärkeää, joten me voidaan pysähtyä siihen, että hei, että nyt tuntuu tällaiselta. Mikä tässä on nyt tärkeää? Minkä takia tämä jännittää näin paljon? No, jos se on vaikka joku kouluun tai työhön hakeminen, niin ehkä ihminen haluaa vaikka juuri opiskella sitä alaa. Että se olisi tosi tärkeä juttu ja mä haluaisin tosi paljon päästä sinne sisään. Eli se on niin kuin mulle tärkeää, haluan elää sellaista elämää, mitä siellä opiskelussa, haluan oppia uutta. Joten me voidaan täältä niin kuin saada selvitä se, että siellä on jotain tärkeää. Ja tämä tosiaan menee molempiin suuntiin. Silloin kun meillä on jotain tosi tärkeää, niin se usein herättää meissä voimakkaita epämiellyttäviä tuntemuksia, koska aivot on fiksut ja hiffaa, että tämä voi mennä pieleen. Ja täällä sitten tästä voidaan etsiä niitä konkreettisia näkyviä tai mielen sisäisiä askeleita kohti itselle tärkeää. Eli tässä on tämmöinen kaavakuva nyt siitä, että mitä se niin kuin on. Tämä on se jumi, mutta täältä voidaan lähteä pyrkimään tuonne oikealle yläkulmaan. Ja tässä on tosiaan vielä vähän näitä listauksia siitä, että mitä kaikkea siellä oli. Tässä on vielä nyt esimerkki siitä, että miltä tämä voisi näyttää. Eli outo kipu kyljessä oli meidän tilanne. Ja tämä outo kipu kyljessä herätti meille epävarmuutta ja lähti tulee ajatuksia, että entä jos mulla on syöpä, entä jos kuolen. Sitten tulee mielikuvia lehtijutuista, jotka koskevat se sairastumista ja vaikka saattohoitoa ja hautajaisia. Mitä kaikkea me ollaan niin kuin ikinä niin kuin luettu, että mitä se merkitsee, että on syöpä. Että tämä on nyt ihan hirveä asia ja monien vuosien tuskalliset hoidot, niin kuin, että heti herää niin kuin, ne kaikki pahimmat ajatukset. Huolta ja pelkoa ja fyysiset tuntemukset on se, että sydän hakkaa, vatsassa muljahtaa. Ja nyt tässä on ne eri tavat tässä, niin kuin, että miten, niin kuin, että ajattelu on sitä, että entä jos se on, no se on ihan varmasti syöpä, tässäkään huonosti, koko elämä menee pilalle, entä jos se onkin. Ja tämähän on siis tosi luonnollista ja samaan aikaan välillä se on liiallista. Että nyt koko aika mä en sano, että on mitenkään väärin, vaan tälleenhän meillä tapahtuu. Mutta että se voi jäädä päälle. Sitten meillä on ollut tämä välttely, että lääkärille soittamisen lykkääminen, että ei uskalla soittaa sitä, koska että entä jos sieltä selviikin huonoja asioita. Ja varmistelu, nettihaut siitä, että mitä tämä voi merkitä, mitä tämmöiset oireet yleensä merkitsee, tämä on kauhea asia. Ja ehkä lähdetään nyt käymään lääkärillä usein.
Mutta nyt me voidaan huomata, että okei, terveys on mulle tärkeää. Otetaan täältä, varataan lääkäriaika, jos kipu ei hellitä. Ja sitten okei, terveys on tärkeää. Menen ryhmäliikuntatunnille kaverin kanssa, edistän omaa terveyttä. Ja sitten huomataan tätä, että okei, että katsotaan kuinka tässä nyt niinku, että jatkuuko vaikka kipu. Mutta että ei lähde jää sinne vaikka vatvomaan sitä, että mitä ja onko se, taasko sattuu. Koska kyllä sitten tulee niitä tuntemuksia, jos sitä oikein rupeaa tarkistelemaan. Joo. Eli tästä nyt sitten, kun meillä on tämä tilanne, joka herättää sen jumin, niin tästä pyritään etsimään niitä toimivampia keinoja tulla toimeen sisäisten tuntemusten kanssa. Ja tämä on nyt sitä harjoittelua, jota me lähdetään tekemään pieni askel kerrallaan. Eli tehdään joku semmoinen, että mikä voisi olla siedettävä seuraava askel, ja tiedetään, että kun minä sen askeleen otan, esimerkiksi joku, että soitan puhelun jollekin, tai lähetän jonkun yhden sähköpostin, jos jännittää, että mitähän sieltä tulee. Niin että se puhelun soittaminen vaikka on se minun pieni askel, ja tiedän, että silloin herää näitä, ja sen sijaan, että jättäisin tekemättä, niin totean, että kiitos mieli, tässä näitä on, ja silti otan sen mun askeleen. Ja tätä me voidaan toistaa. Tuonne oikealle myös voidaan, siitä voi myös tulla semmoinen, se ei ole noidankehä eikä jumi, se on semmoinen energia, että arvojen mukaiset teot lisää arvojen mukaisia tekoja. Se vaan on niin paljon hauraampi sen takia, että se turvallisuuspuoli saattaa vetää sieltä väliin. Ja tämä, kuten sanottu, tuoltahan ne tuli ne nuolet. Eli tässä lyhyesti näitä, ei tarvitse oppia näitä nyt ulkoa, mutta että kuinka näistä jumeista irrotetaan. Me irrottaudutaan niistä kaikista ekana niin, että me tunnistetaan, että ne on olemassa. Pysähdytään tähän hetkeen ja huomataan, mitä ollaan tekemässä. Ja ollaan jatkuvasti tosi ystävällisiä itselle. Semmoinen itsen ruoskiminen ja tuomitseva puhe ei lainkaan ole hyvä idea, se lisää meidän stressiä. Mutta huomataan, mitä on. Huomataan, mihin ei voida vaikuttaa. Huomataan, mihin voidaan vaikuttaa. Huomataan, mitä me halutaan seuraavaksi tehdä tässä tilanteessa. Ja toteutetaan se meille tärkeä askel. Ja kun me näitä toistetaan, niin vähitellen ne aivotkin ehkä huomaa sen, että ei olekaan ehkä ihan niin paljon hätää. Että siitä tulee helpompaa. Toisaalta samaan aikaan me usein lähdetään tavoittelemaan vaikeampia asioita, jolloin koko aika tuntuu, että miksi tämä on aina näin vaikeaa. No siksi, kun se on vaikeampi juttu, mitä sä oot tekemässä. Tässä on vielä tällainen, tämä on mun siellä kirjan materiaalipankissa mun nettisivulta löytyy, niin tämä on tämmöinen psykologisen joustavuuden muistilista, mihin voisit näitä, siellä kirjassa on nyt näitä menetelmiä, mitä voi kokeilla tässä. Ne, tästä voi sitten lähteä täyttämään. Mitä tarkempia suunnitelmia teette, niin sitä todennäköisemmin ne toteutuu. Eli kannattaa tehdä sellaisia riittävän pieniä. Tärkeämpi on se suunta, mihin menette, kun et tekisi jotain tosi vaikeaa. Ja sitten se, että tekee aika tarkan suunnitelman. Sitten se on helpompaa silloin, kun alkaa ahistaa, niin tehdä silti se, mitä oli aiemmin. Näin. Mikään muu ei ole varmaa kuin epävarmuus. Ja tässä nyt on lisää tästä aiheesta. Mä oon aika ylpeä, että päästiin just tuohon loppuun asti. Ja kurkkaa vielä, että mistä se kertoo, että oma taktiikka on varmistelu? No siitä, että hei, että ei kai tämä voi mennä pieleen. Eli se, että ei kai tässä ole virhettä. Pitäisiköhän vielä vähän lukea? Pitäisikö tätä muuttaa? Mitä jos tämä onkin huono? Pitäisikö että mä luulen, että joku sanoi joskus, että torumisen pelosta. Se puhutteli mua aika paljon, että mä en halua tulla torutuksi. En halua tulla arvostelluksi. En halua, että kukaan sanoo mulle, että huomenna ja pieleen meni. Mä luulen, että se on mun yksi sellainen, että joku saisi mut kiinni siitä, että mä teen virheen. Tai en tiennyt jotain, auta armias. Niin mä luulen, että se on tämmöinen varmistelun yksi tausta.
vaikea kysymys, että osa selkeästi vaikka murehtisi, mutta ei välttelisi. Voi olla, se on niin kuin psykologista joustavuutta. Mä voin toimia tietyllä tavalla. Meidän tunteet ja ajatukset on aivan niin kuin, ne on vaan tunteita ja ajatuksia. Niiden ei niin kuin tarvi antaa ohjata meidän käyttäytymistä. Ehkä tuohon voi sanoa, että ne niin kuin usein kuuluu yhteen, murehtiminen ja välttely vaikka. Mutta ei niiden tarvitse kuulua yhteen, etenkin kun näiden kanssa tulee niin kuin tutummaksi. Että tällaisia herää, ja tossa ne nyt on, ja tervetuloa tänne minun kanssa istumaan, vaikka jännitys ja pelko, ja se tyyppi, joka sanoo mulle, että pieleen menee, niin että tulkaas nyt tänne istumaan mun kanssa, että meillä on nyt tämä webinaarihomma, että nyt mulla on tämä juttu, voitte olla siinä, mutta mä en nyt aio niin kuin teidän kanssa operoida. Niin että siinähän ne on samalla, kun mä teen näitä mulle tärkeitä asioita. En mä niitä tiedä, miten niistä eroon pääsisi. Toivottavasti tämä yhtään vastasi kysymykseen. Jees, 18.31. Mä oon aika ylpeä, että ollaan päästy esitys näin pitkälle. On ollut todella mukavaa saada teille puhua. Kiitos, kun jaksoitte kuunnella. Hirveän monet ei ole ainakaan lähtenyt pois, sekin on hauskaa. Ehkä tuli vähän lisääkin. Ja tulee tästä nyt teille sitten jatkosähköposti, missä on ehdotuksia, että miten voi tätä epävarmuusallergiaa. Mäkään en usko, että testin kysymyksiä olisi voinut scrollata itse näkyviin, mutta kyllä toi epävarmuusallergiatesti, mä voin laittaa sen mun nettisivulle, niin voitte käydä sen sieltä hakemassa. Se on se jannamöniö.fi. Sinne ilmestyy, niin jos joku haluaa pähkäillä vähän paremmalla ajalla sitä epävarmuusallergiatestiä. Mutta hei, kiitos tosi paljon, kun olette tullut tänne, ja toivottavasti nähdään sitten. Luvassa on siis epävarmuusallergia-aiheisia tapahtumia, ehkä niin kuin omaan hyvinvointiin liittyen, ja sitten kaikille ihmisten kanssa työskenteleville on menetelmäkoulutusta. Sitten tämä mun toinen suunta tarjolla. Toivottavasti jossain yhteydessä nähdään taas. Kiitoksia paljon tästä illasta ja mukavaa viikkoa teille kaikille. Heippa!